Moikka! Mä oon Maikki, hyvinvointi- ja voimavalmentaja. Ja tällä videolla sä pääset tekemään mun kanssa pakarapainotteisen kotitreenin. Välineeksi sä et tarvi mitään muuta kuin jumppamaton ja mukavat joustavat vaatteet. Tuolla treenissä mä käytän osassa liikkeistä tämmöistä tosi jämäkkää hip band kuminauhaa, mutta sä et tarvi sitä. Jos sulla sattuu olemaan kotona tämmönen pienempi lenkkikuminauha, niin sitä voi aivan hyvin hyödyntää, mutta et siis tarvi välttämättä mitään välineitä. Tehdään 6 liikettä ja aina 2 vuorotellaan. Eli saadaan tosi hyvin koko kroppaa kuormitettua tässä treenissä. Eka lämmitellään, sitten katsotaan liiketekniikat läpi ja sitten päästään treeniin. Lämmitellään ennen treeniä. Lähde leviästä haara-asennosta heittelemään käsiä sivulta sivulle, eli tämmöisiä oikein rentoja kiertoja. Keskivartalossa on sopiva tuki, eli pikkusen imaset sitä vatsaa ylöspäin kohti selkärankaa. Ei niin, että imaset mahaan sisään, vaan semmoinen pieni jämäkkä pito, niin että jos sormilla vähän tökit sieltä, niin on jämäkkä lihas siellä vastassa. Hyvä. Pysäyttele liike. Lähdetään sitten pyörittämään hartioita oikein isolla ympyrällä eestä taakse. Ja polvet pikkusen joustaa tässä mukana. Haet oikein isoa ympyrää. Hyvin menee. Hengittelet rauhassa omaan tahtiin. Haetaanpa toiseen suuntaan pyöritys. Sieltä alkaa hartiat ja olkapäät lämmetä pikkuhiljaa. Hyvä. Käydäänpä sitten vielä sinne haaraan ja lähdetään pukkaamaan sivulta sivulle. Saadaan vielä lisää kiertoa, mitä harvoin arjessa tulee tarpeeksi. Muistapa tää liike joskus seuraavan kerran, kun tarvit vähän taukoliikettä istumisesta. Yes. Pikku ravistelut tähän väliin. Katsotaanpa, miten toimii tasapaino tänään. Nappaa polvesta kiinni ja veä sitä vähän tänne rintaa vasten. Voit ottaa sieltä polven takkaa tai polven eestä. Ja polvi tulee tänne sivulle. Eli vähän niin kuin kyykyssä, mihin se jalka tulee, niin nykästään sitä sinne kohti. Hyvin mennään. Seuraavaksi lähdetään askeltamaan vähän eteenpäin, eli ota sinne eteen tilaa. Toinen jalka tulee pikkusen eteen, polvi koukistuu ja suoralla selällä kumarretaan eteen ja astutaan sitten toinen jalka. Eli alaselästä asti ihan suora selkä ja polvi saa olla sopivan pehmeänä niin, että tunnet siellä takaketjussa venytystä aina kumarruksella. Voit vaihtaa suuntaa, kun tilaa loppuu. Ja hengittelet. Otetaanpa käsiä mukaan. Eli aina kun kumarrat sinne alas, niin kädet pyörähtää isolla ympyrällä. Siltikin selkä pysyy edelleen suorana. Ja hengitys kulkee. Hyvä. Vaihdetaan sitten liike. Taas tarvit tilaa tonne eteen. Astu pitkä askel eteen. Käännä lantiota alle, niin että häntä tulee koipien väliin. Nosta kädet ylös ja takajalan puoleinen käsi jää ylös ja kumarrat yläviistoon. Hyvä. Potkaisepa takaisin ja sitten toinen puoli. Lantio kääntyy alle, kädet nousee. Takajalan puoleinen käsi jää ylös ja taivutat sivulle. Ponnista takaisin. Haetaan vähän enemmän vauhtia tähän, mutta voit ihan omaan tahtiin kuitenkin tehdä. Huomaat ehkä, että löytyy sinne lonkan koukistajaan takajalan puolella venytystä, etenkin kun nostat käden ja vielä kurotat sinne yläviistoon.
niin koko tämä sivuketju täältä mahtavasti avautuu. Hyvin menee. Hengittelet ja nautit liikkeestä. Yes. Seuraavan jälkeen pikku väliravistelu. Ja lähdetäänpä sitten ottaan taas pitkä askel. Ja tällä kertaa koukistetaan tätä etupolvea aika paljon. Vastakkainen käsi tulee sinne reidelle ja koukkujalan puoleinen käsi nousee ylös. Kierretään taas selkää. Vaihdetaan täällä eessä jalkoja ja toinen puoli. Jos sulla siinä on lähistöllä sohva tai tuoli, niin voit ottaa myös sieltä tukea. Se helpottaa vähän tasapainoilua. Ja jos sulla on hyvä liikkuvuus, niin voit tehdä täältä ihan alhaalta asti tämän venytyksen. Eli edessä vaihdetaan jalat ja sitten kierretään. Eli aina se koukkujalan puoleinen käsi nousee ylös. Ja kierrät vaan sinne asti, mihin sulla tänään liikkuvuus suosiolla yltää. Ei tarvi repiä, ei saa repiä väkisellä, vaan haetaan rentouden ja hengityksen kautta sitä liikkuvuutta pikkuhiljaa lisää. Seuraavan jälkeen voit jäädä sinne lattialle. Tuo jalat koukussa eteen. Ottaa käsillä tukea takkaa. Ja sitten lähdetään tekemään tuulilasin pyyhkiöitä jaloilla. Pidä istuinluut molemmat nyt maassa kiinni. Eli toinen puoli ei sieltä irtoa. Tämän jälkeen me voidaan vähän suurentaa liikettä. Eli nyt se toinen istuinluu saa sieltä nousta, jos sä tuot polvet ihan tonne lattiaan asti. Tunnustele vähän, että onko tänään hyvä päivä liikkuvuuden kannalta viiä ihan lattiaan asti vai jätätkö pikkusen vajaaksi. Tuntuuko puolieroja? Sekin on yleistä. Hyvä, ja pysäyttele. Pikkuravistelu. No sitten, käydäänpäs konttausasentoon. Eli haetaan ranteet tonne olkapäitten alle ja polvet on lantion alla. Pidetään kyynärpäät suorana ja lähde pyörittämään käsivarsia. Kuitenkin niin, että kämmenet pysyy lattiassa. Eli sulla hauiksen suunta muuttuu tässä, kun pyörittelet. Työnnä kevyesti käsiä lattiaa vasten. Saadaan vähän tonne olkapäille ja ranteillekin liikettä. No sitten irrotetaan kädet. Käännetään toisen käden kämmen selkä lattiaa vasten. Lukitaan toisella kädellä se sinne paikalleen ja pyöritetään täällä taas hauista. Kyynärpää pysyy suorana. Ja pidä täällä jalkojen päällä enemmän painoa, ettei tule liikaa sinne ranteelle. Hyvä. Vaihdetaan sitten toinen kämmen selkä lattiaan, lukitaan toisella kädellä ja muutama pyöritys tänne. Yes. Vapauta, ota pienet välipyöritykset tänne ranteille. Tuo sitten vielä kämmenet lattian, sormet sinne jalkoja kohti. Täällä sä voit keinutella painoa eteen ja taakse, niin että tunnet sopivaa venytystä tuolla kyynärvarsissa. Ja hengitys kulkee, eikä haeta mitään repivää venytystä, vaan sellaista sopivan lempeää. Jos haluat, voit kokeilla vielä täällä koukistaa pikkusen kyynärpäitä ja ojentaa. Koukistaa ja ojentaa. Muutama näin.
Hyvä. Pyöritellään sieltä taas sitten ranteita taas rennoksi. Ja tehdään sitten vielä lapapunnerruksia. Konttausasennosta lähdetään. Eli täällä työnnä käsiä lattiaa vasten. Ja voit ajatella, että kyynärpäät kääntyy tonne taaksepäin. Sitten me lähdetään liuuttamaan lapaluita kiinni toisiinsa ja lapaluita kauas toisistaan. Lavat yhteen, lavat auki. Jos tää on uusi liike sulle, niin voi olla, että on vielä vähän hakemista, että mitenkäs ne siis liikkuu. Liikerata voi olla aika pieni, mutta treenin myötä se kyllä alkaa löytyä ja liike laajentua. Eli kyynärpäät pysyy suorana ja vain lavat liukuu yhteen auki. Ja hartiat pysyy kaukana korvista. Jos tää on tuttu ja ok, voit lisätä kuormaa tekemällä etunojassa. Eli olkapäät, lantio ja polvet olisi samassa linjassa. Ja jos tääkin on jo tuttu ja helppo, niin voit jopa lankussa tehdä tätä liikettä. Hyvä. Sitten vielä pyöritellään vähän ranteita. Noustaan omaan tyyliin ylös. Haetaan sitten vielä vähän selkään rullailuja ja kyykkyasentoa. Eli voit hakea lantiota hieman leviämän haaran, varpaat pikkusen ulospäin. Pikku tuki tonne keskikroppaan. Leuka lähtee rintaan. Ja sitten lähdetään pyöristämään selkää nikamalta. Rullaillaan alas. Ja sitten siellä alhaalla koukistat polvet. Lasket lantio sinne kantapäitten väliin. Ja yrität mennä mahdollisimman alas sinne, mihin sulla nyt tänään liikkuvuus riittääkään. Täällä sitten aukastaan toinen käsi ylös. Toinen käsi ylös. Ja sen jälkeen nostetaan lantio. Ja rullaillaan takaisin ylös. Ja viimeisenä nousee leuka. Sama homma. Eli eka leuka, sitten rullaillaan omaan tahtiin. Kyykätään alas. Sä voit pikkusen kyynärpäällä aukasta polvia. Nosta käsi sivukautta. Ja toinen. Sitten lantio ylös ja rullaamalla selkä ylös. Käydään vielä kerta. Pääsetkö sentin alemmas tai millin alemmas kuin äsken? Lantio rauhassa ylös ja rullaillen. Hyvä. Pyöritetäänpä vielä olkapäitä pikkusen eestä taakse. Polvet voi joustaa mukana. Sitten toinen suunta. Hengitys kulkee. Vielä pienet kierrot tähän loppuun. Ja toivottavasti on nyt vetreämpi olo. Jos susta tuntuu, että treeniliikkeessä on vaikea saada tuntumaan pakaroihin, niin sitten kannattaa tehdä pakaroaktivaatio ennen treeniä. Ja tässä on tosi hyvä liike siihen. Laitetaan kumppari tänne polvien yläpuolelle. Otetaan leveä kyykkyasento. Lähdetään kyykkäämään. Ja puolivälissä tehdään reiden loitonnus sivulle. Ja tää pumppaus 3-5 kertaa. Tässä ihan varmasti alkaa pakarat pikkuhiljaa löytyä. Sitten käydään vielä alhaalla ja pakaroiden voimalla ylös. Ja tässä kannattaa ottaa tukea edestä, vaikka ovenkormista tai sohvan käsinojasta tai vaikka tuolista. Niin saat täältä sitten piettyä itseäsi hyvin pystyasennossa. Eikä tarvitse keskittyä siihen, että mitenkäs täällä pysytäänkään tasapainossa.
Muutama pumppaus siis auki ja sitten pakaroilla työtään ylös. Pitäisi tuntua jo ihan 1 tai 2 toistoa tähän tyyliin. Toinen hyvä pakara-aktivaatioliike on ihan vaan lantion nosto selinmakkuulla. Eikä tarvi välttämättä sitä kumppariakaan tähän mukaan. Eli haetaan mukava asento selinmakkuulla, kantapäitä kohtuu lähelle pakaroita, niin että kun sä täältä nostat lantion ylös, niin polvissa olisi suunnilleen 90 kulma. Jos ne jalat on liian kaukana, niin tuntuu tuolla takareisissä. Jos ne on liian lähellä, niin enemmän tämmöinen etureisi painotteinen liike sitten. Mutta ihan ensin lähdetään hakemaan tätä lantion asentoa. Käännä häntäluuta koipien väliin, eli se lonkka kääntyy ja alaselkä painautuu tonne lattiaa vasten. Sieltä purista pakarat yhteen tiukasti ja niiden voimalla pukkaat lantion ylös ja se häntäluu pysyy käännettynä koko ajan. Jos se ei pysy, niin voi käydä niin, että selkä putoaa notkolle ja tuntuu ikävältä alaselästä, eikä työ ole enää siellä pakaroilla kunnolla. Täällä sitten sulla on tasaisesti paino jalkapohjalla, eli kantapäällä ja päkiän kummallakin sivulla. Lasketaan sitten alas ja haetaan taas uudestaan se liike. Eli käännetään häntä, puristetaan pakarat, nostetaan ylös, pidetään häntä käännettynä ja rutistetaan pakaroita yhteen tiukasti. Ja voit täällä ajatella sitä, että häpyluu olisi korkeammalla kuin napa, niin silloin me muistetaan se hännän pysyminen. Ihan muutama toisto voi jo riittää. Tässä pakara-aktivoinnissa ei ole tarkoitus hapottaa lihaksia, väsyttää lihaksia, vaan ainoastaan hakea semmoista mukavaa tuntumaa sinne pakaroille. Hyvä. Jes, hienosti lämmitelty. Hyvä sinä. Katsotaan seuraavaksi nuo treenitekniikat läpi yhdessä. Boksikyykky. Tarvit jonkun matalan penkin tai voit myös kuvitella sen penkin. Mutta se penkki auttaa siihen, että sulla tulee yhtä syviä kyykkyjä joka kerralla. Leviähkö haara, varpaat hieman ulospäin, keskivartalo tuettuna. Lähdet kyykkäämään taakse ja alas. Yläselkä saa vähän täältä, selkä saa vähän kumartua eteen. Sääret on melkein pystysuorana. Täällä kun hipaiset tätä penkkiä, niin jännität pakaroita ja noutaset ylös. Eli jarrutus, jarrutus, kun hipaset, purista pakaroita ja sit vasta ylös. Puristus ja ylös. Eli siellä saadaan hetkinen viivähtää siellä boksilla, mutta ei istuta sinne. Kauas taakse lantio, puristus ja ylös. Lantion nosto selinmakuulla. Voit käyttää tässä kumpparia polvien yläpuolella. Kantapäät lähelle pakaroita. Käännetään häntäluuta koipien väliin. Puristetaan pakaroilla lantio ylös. Ja täällä ylhäällä pakarat puristaa tiukasti ja polvet on suoraan eteenpäin. Myös jalkapohjissa tunnet tasaisesti painon kantapäillä ja päkien molemmilla puolilla. Eli ei päästetä sitä painoa tuonne jalkaterän ulkosyrjille pelkästään, vaan pusketaan myös sitä pottuvarpaan tyveä sinne lattiaa kohti. Näin. Ja jos haluat, niin voit kokeilla myös pitemmällä liikeradalla nostamalla jalkoja korokkeelle. Eli muuten sama liike, mutta vähän pitempi liikerata. Näin. Punnerus ja olkapääkosketus. Tarkoittaa sitä, että kun ollaan tehty yksi punnerus, niin pidetään tämä asento, irrotetaan toinen käsi ja kosketetaan toista olkapäätä. Pyritään siihen, että vartalo pysyisi mahdollisimman paikallaan sen kosketuksen aikana. Eli ei lähdetä mitenkään hirveänä heilumaan siellä, vaan keskivartalo
ja lapatuen lihakset siellä auttaa pysymään jämäkkänä. Näin. Eli vuorotellen joka punnerruksen välissä kädet tekee niitä olkapääkosketuksia. Käänteinen lumienkeli. Käydään mahalleen makkuulle. Tuo kädet ojennukseen. Ja täältä sitten nostetaan kädet ylös. Lähdetään liuuttamaan kaarella tuonne alas ja samaa reittiä takaisin. Tässä sulla voi koko ajan pää pysyä ilmassa. Mutta jos susta tuntuu, että niska alkaa rasittua, niin voit taitella pyyhkeen ja laittaa sen otsan alle. Näin se niska saa levätä, mutta yläselkä ja hartiat tekee hommia. Jos haluat vähän enemmän, niin voi ottaa selän ojennusta mukaan. Eli täältä kun tuot kädet taakse, nosta enemmän ylävartaloa ja tuo sitten vähän enemmän alaspäin, kun tuot käsiä eteen. Hengitys kulkee ja pakaroissa on pikku rutistus tukemassa tätä asentoa. Näin. Sivulankku vahvalla hengityksellä. Haetaan sivulankkuasento, eli kyynärpää olkapään alla ja työnnetään kättä lattia vasten. Täällä olisi sitten lantio ja polvet samassa linjassa ja nostetaan täältä lantio ylös niin, että tulee suora linja olkapäästä lantiosta polviin. Tuo sitten kädet tänne sun ylemmälle kyljelle. Hengitä tänne ja jännitä lihaspanssari niin, että jos sä tökit täältä sormella, niin täälläpä onkin sitten semmoinen lihaspanssari vastassa. Hengität koko ajan sisään niin, että tunnet sen hengityksen täällä sun sormissa. Ja vaikka sä hengittelet sisään ja ulos, niin sun lantio ei pääse täältä tippumaan. Tää auttaa sua hengittämään samalla, kun sulla pysyy se tosi jämäkkä keskivartalopito. Yes. Ja sitten tietysti toiselle puolelle sama homma. Lannessarana takakurotuksella. Tää on helpoin hahmottaa, kun on pieni koroke käytössä. Eli jos nyt aloitan vasemmalla jalalla, niin vasen jalka jää korokkeelle. Ja voit ottaa kädellä tukea seinästä tai kepistä alkuun. Mutta myöhemmin olisi hyvä opetella tekemään tämä ihan ilman mitään tasapainotukea. Täältä lannessarana, eli lantio työntyy taakse, selkä suorana. Ja mennään niin kauas, että sä tunnet sun pakaran täällä aktivoituvan. Sitten kyykätään sen verran alas, että sä saat kosketuksen tonne lattian takajalalla. Ja sieltä pakaran voimalla tullaan ylös. Eli ensin lannessarana etsitään pakaran tuntuma, pikkukyykkäys ja ylös. Lannessarana, kyykkäys ja ylös. Jos sulla ei ole koroketta, niin liikehän on ihan samanlainen. Mutta nyt vaan sitten nostetaan tuo toinen jalka ylös. Eli haetaan se venytys ja aktivointi sinne pakaraan. Pikku kyykky ja sieltä ylös. Lannessarana, kyykky, ylös. Tämä on hirveän hyvä liike aktivoimaan pakaraa ja lisäämään lantion alueen hallintaa. Toimii myös tosi hyvin, jos on jotain satunnaisia polvikipuja, koska tämän alueen ja tämän liikkeen treenaus auttaa sitten vahvistamaan sitä pakaran hallintaa niin, että polvetkin pysyy sitten paremmassa kunnossa. Jes, nyt on tekniikat katseltu ja aika aloittaa treeni. Tässä vaiheessa sä voit laittaa omaa musiikkia taustalle, koska siinä treenivideossa ei ole puhetta eikä musiikkia. Mutta aina kuuluu merkkiääni, kun on aika vaihtaa liikettä tai aloittaa palautustauko. Mukavaa treeniä!
Jes, hienosti treenattu. Hyvä sinä. Tämä treeni oli peräisin Peppupaja kotona treeniohjelmasta. Se on tämmöinen 10 viikon ohjelma, jossa treenataan koko kehoa läpi 3 kertaa viikossa. Eli viikossa tehdään 3 erilaista treeniä. Jos haluat tutustua tähän ohjelmaan, niin klikkaappa tuolta lisätietoihin. Moikka!